Tervetuloa mukaan tasapaino- ja lihaskuntoharjoittelua sisältävään yli 70-vuotiaiden kotitreeniin. Tänään me harjoitellaan pääosin seisten, mutta tarvitset mukaan selkänojallisen tuolin. Tasapainoharjoituksia varten voit ottaa tarvittaessa tukea siitä tuolin selkänojasta, mutta jos on tasapainon puolesta ollut enemmän haasteita, niin voit tehdä mieluusti harjoituksen jonkun tukevan huonekalun vieressä. Huomioithan aina taas sen oman kunnon ja turvallisuuden näitä liikkeitä tehdessä. Päivän lihaskuntoharjoituksissa keskitytään sinne jalkojen liikkeisiin, ja jos sieltä kotoa löytyy, niin voit ottaa ne nilkkapainot sekä kahvakuulan tai käsipainot siihen lähistölle, niin otetaan niitä mukaan sitten lisävastusta tuomaan sitten tuo harjoituksen aikana. Minun nimi on Neppi ja olen fysioterapeutti ja ohjailen tämän harjoituksen sinulle seuraavaksi. Tehdään alkuun lyhyt alkuverryttely, sitten tasapainoharjoituksia, sitten vähän jalkojen lihaskuntoliikkeitä. Eli jos sinulla on ne nilkkapainot, niin lisää ne vähän sitten myöhemmin sinne jalkoihin. Ojenna siitä selkää suoraksi, ota leveä haara-asento sieltä ja aloitellaan lämmittelyn kanssa painonsiirtoja puolelta toiselle. Tänään todellakin seisten harjoitellaan, niin jos tuntuu tasapainon puolesta, että tarvii ottaa tukea, niin voit ottaa siitä tuolin reunasta aina eri liikkeessä. Tai jos siinä on just joku tukevampi huonekalu, niin ottaa sen verran tukea kuin tarvitsee. Hyvä. Pysäytä liike sinne keskelle. Pyöräytä hartioita taaksepäin. Hyvä. Ja sitten takaa eteenpäin pyöräytykset. Noin, ravisuttele käsiä, tuo jalkoja vähän lähemmäs. Vaihdetaan sieltä marssiin. Kädet voi heilua rennosti siinä, koita ojentaa selkää suoraksi. Pidät hartiat kuitenkin siellä rentoina. Lämmitellään tässä semmonen 5 minuuttia suunnilleen todellakin alkuun. Jaloille ja vähän sinne nilkoille kanssa lämpöä. Pysäytetään jalat sitten paikalleen, haara-asento, sieltä noustaan varpaille ja hieman kantapäälle. Eli nouset sinne varpaille ylös ja sitten vähän nostat niitä varpaita ylös, eli mennään sinne kantapäiden puolelle. Jos tuntuu, voi ottaa just sieltä tukea vähän reunasta. Hyvä. Lämmitellään sieltä nilkkoja ja säärelihaksia. Muutamat kerrat vielä. Noin. Ja sitten palataan takaisin siihen marssiin. Marssitaan. Koitat vähän ehkä korkeammalle nostaa sitä polvea. Marssirytmi voi vähän hidastua. Ja sitten taas vähän matalemmalla sieltä marssia. Päästä kädet rennoksi sinne sivuille. Pyri jatkamaan jaloilla vielä sitä liikettä ja käännetään sitten vähän päätä puolelta toiselle. Eli katsetta sieltä käännetään, häiritään sitä näköä tässä marssiessa. Hieman herätellään tasapainoaisteja, korvan tasapainoelintä tähän päiväharjoitukseen. Hyvä. Ja sitten pysähytään paikalleen. Seuraavaksi voit ottaa tukea siitä tuolin reunasta. Tehdään rauhallisessa tahdissa lonkkien liikkeitä. Eli voit ottaa tuolin selkänojasta tukea sen verran tuu taaksepäin, että mahtuu polvi nousemaan tästä ylös. Eli nostetaan polvea ylöspäin ja viedään taakse ja tuodaan takaisin viereen. Sitten viedään jalkaa sinne sivulle ja ristiin. Mä näytän tuon sivulle ja ristin tai tästä edestä, eli nostat polvea ylös ja viet sinne taakse. Tuot jalan siihen viereen, sitten sivulle ja ristiin ja takaisin toisen viereen. Polvennosto ylös ja vienti taakse, sivulle ja ristiin toisen edes. Jatketaan tätä tässä vuorotahtiin. Polven sen verran taas, mitä ne sinun lonkan liikkuvuudet sieltä antaa myöden. Nostat polvia, koitetaan hakea niitä vähän äärikohtia, että miten ne sieltä lonkat liikkuu, saadaan lämmiteltyä lihaksia, hyvä, sivulle ja ristiin. Vielä muutama kerta, taakse, sivulle ja ristiin ja vielä kerran toiselle puolelle, sivulle ja ristiin, hyvä. Rento
potkaisu, ravisutus sinne eteen. Ja vastakkainen käsi vähän heilahtaa sinne, ravisutat sieltä. Noin. Hyvä. Sitten pysähdytään paikalle vähän, vedetään vielä sieltä lapaluita yhteen, eli rutistusta taakse, kyynärpäitä taakse ja kurotus eteen, pyöristetään selkää. Rutistus ja pyöristys. Rutistus ja pyöristys. Hyvä. Pysähdyt paikalleen, tuot kädet sinne ja etureisien päälle, päästä polvia hieman koukkuun ja sieltä liutetaan käsiä polville saakka reisiä pitkin ja sieltä ojennetaan selkä suoraksi. Polvet pysyy koko ajan samalla tavalla koukussa ja se lantio, pehva menee sinne taaksepäin. Eli selkäpyy koitetaan pitää tällä tavalla suorana. Vähän voit ajatuksissa vetää niitä lapaluita sinne taakse, että se yläselkä pysyy suorana, ettei pyöristy tällä tavalla. Siihen voi auttaa myös se ajatus, että katsoo vähän sinne etuviistoon, ei sinne omiin varpaisiin, niin saa sen selän pysymään suorana. Vielä kerran. Taakse, lantio ja sieltä ojennus. Hyvä. Ravisuttele hieman jalkoja. Voit hörppäistä vettä, jos siltä tuntuu. Jatketaan seuraavaksi sitten tasapainoharjoitusten kanssa. Ensimmäisessä tasapainoliikkeessä me lähdetään pienentämään taas sitä tukipintaa, eli vähän kavennetaan jalkojen asentoa. Nyt niin kuin aina tasapainoliikkeessä pyrit löytämään sen sinun tasapainolle sopivan, haastavan tuntuisen liikkeen. Eli annan taas tässä vähän vaihtoehtoja. Aloitetaan siitä, että tuodaan ne jalat ihan sinne vierekkäin yhteen. Ja siinä kuulostellaan, haetaan vähän sitä painoa sieltä, tai tunnetta, että miltä ne jalkapohjat tuntuu siellä lattiaa vasten. Voit tehdä semmoista pientä painonsiirtoa sinne päkiöiden suuntaan ja kantapäälle vähän ees taas siinä heilua. Kuulostelet miten polvet, ettei polvet ole yliojentuneena, ne voi olla ihan pikkasen koukussa. Ja sieltä voit vaikka vähän nostaa varpaita ilmaan ja koittaa harottaa niitä varpaita sillä tavalla auki ja leventää niitä varpaiden asentoa siellä kanssa lattiaa vasten. Hyvä. Tässä, jos tuntuu, että alkaa jo vähän sieltä tutinaa tulla nilkkoihin ja asento tuntuu epävakaalta, niin pysy tässä asennossa sitten vaan jatka ja siinä voit rauhallisesti hengitellä hakea ryhdikästä asentoa. Jos tämä tuntuu helpolta, niin voit siirtää toisen jalan sinne joko toisen eteen, eli tullaan suoraan siihen tandem-seisontaan, tai sitten niin, että molemmat jalat on siellä vähän omilla urillaan. Eli jos olet aiemmin tehnyt liikkeitä, tasapainoharjoituksia, saatat suoraan tietää, että mikä on sinulle se sopivan kiikkerä asento, eli onko se suoraan se tandem-seisonta, että jalat on niin kuin seisoisit viivalla, mä näytän, jos näet tästä sivuttaissuunnasta, että jalat on peräkkäin ihan siellä suoraan, tai sitten niin, että se etumaisen jalan kantapää on sen taaemman jalan peukku varpaan tyvinivelen kohdalla, eli siellä vähän sivussa. Hyvä. Ja sieltä taas haetaan se hyvän tuntunen haastava asento, ja siinä haet vähän painonsiirtoja eteenpäin, taaksepäin. Sitten kun on löytynyt se hyvä asento siinä, niin me hieman lisätään siihen sitä katseen häirintää eli pään liikkeitä. Ajatuksissa sä lähdet seuraamaan semmoista kaatunutta kahdeksikkoa, eli mikä se nyt olisi, joku ikuisuusmerkki vai mikä se nyt olikaan, mutta lähdetään tekemään päällä pientä liikettä, eli katse seuraisi kahdeksikkoa tuossa edessä. Tässä heti kuulostetaan taas, että miltä se tuntuu sen asennon puolesta. Alkaako huojuttamaan paljon vai tuntuuko vielä ihan se asento helpolta? Noin, hyvä. Pysäytä päänliike hetkeksi aikaa paikalle. Tuo jalat sinne vierekkäin. Vähän ravisuttelet, voit marssia siinä paikalla tai nostella sitten kantapäitä. Tehdään vielä toisen kerran. Voit valita nyt sen saman asennon kuin äsken, tai jos haluat vähän haastaa sitä, esimerkiksi tai tandem-seisonnassa vaihtaa sen toisen jalan siihen eteen, niin teen niin. Ja sitten tehdään uudelleen. Ja nyt me katsotaan
vuorotellen vähän yläviistoon. Mä alan heti itse kaatumaan, tää toivottavasti pysyy pystyssä. Yläviistoon vähän tonne vasemmalle, minä katson nyt vasemmalle ylös ja sitten oikealle alas. Eli katsetta toiseen etuyläviistoon ja sitten vähän taakse alaviistoon. Eli haetaan sinne, selkä pysyy suorana, hartiat rentoina. Me haetaan sinne niskaan sitä liikettä. Niskan liikkeellä sitä korvan tasapainoelintä me pistetään töihin ja samalla kun pää liikkuu, niin me ei pystytä kohdentamaan sitä katsetta tiettyyn pisteeseen ja hyödyntämään sitä näköaistia siinä tasapainohallinnassa. Hyvä. Pysäytä liike ja sitten toisessa suunnassa eli toiselle puolelle yläviistoon ja sitten takaisin alas. Siihen saakka ylös ja alas. Ja aina, jos tuntuu, että se alkaa liikaa huojuttamaan, niin tietenkin pysäytät sen pääliikkeen, otat vähän, levennät sitä tukipintaa, otat leveän haara-asennon ja otat tuolista tukea. Tasapainoliikkeissä aina me olisi tavoitteena, että pystyttäisiin löytää se sopiva haastava liike, mikä me pystytään tekemään ilman käsien tukea tai mahdollisimman kevyellä, hyvä, sitten seis. Ja voit lähteä marssimaan siinä paikalla. Tai mahdollisimman kevyellä käden tuella, ettei puristeta ihan siitä tuesta. Et sekin voi olla, että vaikka sormen päällä pitää sitten tukea. Sitten me tehdään vielä toinen tasapainoliikesarja ja siinä me otetaan askelluksia tai kosketuksia taaksepäin. Nyt voit tulla siihen tuolin selkänojan taakse ja sieltä liike näyttää siis tältä, että me seistää paikallaan ja kosketat päkiällä taakse lonkasta, tulee liike, se ojennus taaksepäin, varvas päkiä koskettaa taakse ja sitten tulee takaisin viereen. Nyt ensimmäinen vaihe taas sen oman kunnon mukaan. Pyrit tekemään liike ilman käsien tukea. Se on se ensimmäinen vaihe. Jos se onnistuu, siinä menee ihan helposti. Me pyritään siis pitää ihan rauhallinen tahti tässä. Niin sitten lähdet aina sulkemaan toista silmää vuorotahtiin, kun samalla kun otat sen askeleen taaksepäin. Eli hidas silmän isko. Pidä katse siellä suoraan edessäpäin. Suljet silmää vuorotellen. Hyvä. Pysäytä liike hetkeksi aikaa. Jatketaan uudelleen sitä askellusta taaksepäin. Ja nyt me lisätään päänliike. Mä näytän taas vähän tästä edestä, niin näet. Eli aina tulee se askellus sinne taaksepäin, mutta nyt te katsot sinne vastakkaiselle puolelle. Eli jos oikea jalka menee taaksepäin, niin kurkkaat sinne vasemmalle puolelle alaviistoon. Eli toisen paikallaan pysyvän jalan puolelle katot alas. Ei ole niin justiinsa, jos se nyt vaan ei löydy oikealta puolta, mutta kyllä se sitten kun se rytmi löytyy, niin sieltä saat. Ja ajatuksena just tässä, kun me käännetään sitä päätä samalla, kun se jalka liikkuu sinne taaksepäin, niin saatat huomata, että siinä tulee semmoista pientä huojuntaa, heiluntaa sinne tukijalan puolelle. Eli kun se katse taas sieltä vähän häiriintyy. Hyvä, pysäytä hetkeksi aikaa liike siihen ja me tehdään vielä viimeinen tasapainoliike sitten ennen kuin siirrytään vihdoin niihin jalkojen liikkeisiin. Voit jatkaa samalla tavalla kuin äsken tai sitten haastaa vielä sitä tasapainoa sillä, että suljet silmät silloin kun otat sen askeleen taaksepäin. Eli se on nyt se haastavin versio. Eli hyvä olla siinä tuolin reunassa varmuuden vuoksi mukana, mutta silmät suljettuna, kosketus sinne taakse. Jos tuntuu heti liian haastavalta, niin avaa silmät. Jos tuntuu, että täytyy ottaa tukea, niin se voi myös olla parempi, että jatkaa vaan sillä, että sulkee vuorottaista silmää, toista silmää tai sitten tekee sitä pään kiertoliikettä. Noi, hyvä. Sitten seis. Voit vähän ravisutella jalkoja ja siirtyy istumaan ja lisätään ne nilkkapainot sinne jalkoihin, jos sinulta ne nilkkapainot siitä kotoa löytyy. Noin. Tuodaan
painot sinne ja sitten me sen jälkeen siirrytään taas takaisin seisten. Otetaan tuolin reunasta kiinni. Nyt me ei tasapainoilla, vaan me tehdään rauhallisessa tahdissa. Ensimmäisenä liikkeenä tehdään jalan nostoa sinne sivulle, eli keskimmäisen pakaralihaksen liike. Tuolista tuki, vaikka pystyisit tekemään ilman sitä tukea. Ja jalan nosto suoraan sivulle ja takaisin alas. Eli nostat sivulle ja takaisin alas. Rauhallinen liike. Pidät vartalon täällä suorassa, ei taivutella tuonne päin. Ja varpaat osoittaa suoraan eteenpäin tai käännä jalkaa lonkasta vähän sisälle päin. Eli silloin se liike tulee sinne lonkan ulkosyrjään justiinsa, eikä nosteta tällä tavalla varpaat edellä sitä jalkaa. Hyvä, vielä muutama kerta. Noin, ja sitten toinen puoli. Nosto sivulle ja takaisin. Ja tässä myös kun seistään, niin tämä tukijalan lonkka tekee siellä samat lihakset, tekee töitä, niin sieltä huomioit, ettei se lonkka pääse putoamaan, vaan kannattelet sitä lantion asentoa hyvässä suorassa linjassa. On ryhdikäs asento. Noin, hyvä. Vähän taputtelet sieltä reisistä. Seuraava liikkeen voit tehdä, jos sinulta löytyy se kahvakuula tai käsipainot, niin otat sen käsiin sinne, mutta voit hyvin tehdä ilman lisäpainoa, ja jos on uusi liike, niin erityisesti siinä tapauksessa. Eli vähän samaa, mitä me alkulämmittelyssä tehtiin. Polvet hieman koukussa, lantiolevyinen haara-asento, ja tästä mennään alaspäin, ja sieltä selän ojennus, lantion ojennus. Eli maastavetoliike, paino ei mene sinne lattiaan saakka, vähän siihen kädet tulee ranteet polvien korkeudelle ja sitten sieltä ylös. Jos on uusi liike, harjoittele tekniikkaa mieluusti vaikka ilman sitä lisäpainoa ensin. Jännitä vähän vatsalihaksia, napaa kohti selkärankaa. Pyritään pitämään myös se yläselän asento siellä mahdollisimman suorana. Ja todellakin se ajatus, että se lantio menee liikkeessä, lantio menee taaksepäin ja sieltä noustaan ylös. Eli me ei tehdä tällaista kyykkyliikettä, vaan sinne taakse. Ja just tämä ojennusvaihe on se työvaihe. Siellä pakaralihakset, takareiden lihakset tekee töitä. Vielä pari toistoa. Hyvä. Ja sitten seis. Seuraavaksi voit jatkaa pitää sen tuvan istumaan. Me tehdään meidän kolmas jalkojen lihaskuntoliike. Voit hetken hengähtää, jos siltä tuntuu. Tehdään seisomaan nousuja ja nyt todellakin voit valita sen, että haluatko ottaa siihen käsipainon tai sen kahvakuulan mukaan siihen seisomaan nousuun lisävastusta tuomaan. Me tehdään 6 toistoa, eli vähän lyhyempi sarja. Eli siinä mielessä rohkenee varmaan ottaa enemmän sitä painoa myös mukaan. Jos on kahvakuula, niin kahvakuulan ote näin on aika kätevää, että laittaa sen kahvakuulan pohjan sinne ylöspäin. Kyynärpäät tiukasti tänne kylkiin, paino on kiinni siinä rinnassa, kiinni siinä kropassa. Ja sieltä me tehdään seisomaan nousuja, pieni eteen taivutus, paino siirtyy jaloille ja sieltä takaisin istumaan. Hyvin voit tehdä nousun ilman lisäpainoa myös, jos se tuntuu vähän haastavalta vielä tässä kohtaa. Tai sitten jos nousut aiheuttaa polviin kipua, niin tee istuen polven ojennuksia sitten liikkeenä. Vielä 3 kertaa nousu ylös ja hallitusti takaisin istumaan. Kiinnitä huomiota polviin niin, että polvet ei mene yhteen noustessa eikä istuutuessa. Vielä kerran nousu. Hyvä. Ja istumaan. Noin. Lasketaan paino sinne sivulle. Voit siitä vähän nousta ylös, vähän ravisutella käsiä ja jalkoja. Meillä on vielä tehdään toinen kierros näitä jalkojen liikkeitä. Meillä saattaa hivenen mennä päivän jumppa yli 20 minuuttia, mutta ei anneta sen häiritä. Eli tehdään toinen kierros sitten jalannostoja ensin sivulle päin. Selkä suorana, hyvä asento ja sieltä sivulle ja takaisin viereen. Nosto
ja alas. Noin. Ja kiinnitä huomiota. Se on aika herkästi kääntyy ne varpaat sinne ulospäin tätä nostoa tehdessä, niin aina hyvä vilkaista vähän sieltä kanssa, että se jalka pysyy lonkasta oikeassa asennossa. Hyvä. Ja sitten toinen puoli. Vielä pari kertaa. Nämä on hyviä lantioita tukevia lihaksia, keskimmäinen pakaralihas sieltä, varsinkin jos on polvien kanssa ollut mitään kipuja tai polven nivelrikkoa, niin tärkeää vahvistaa näitä lonkan seudun lihaksia. Hyvä, taputtele sieltä vähän lonkan seudusta. Tärkeää vahvistaa niitä, että ei se polven asento pääse pettämään, että jos täällä meidän lantion seudussa on heikkoutta, niin se voi kävellessä aiheuttaa sitten sinne, että se polven suunta menee vähän huonoksi jalan astuessa tai noustessa ja istuutuessa ja muuten mennessä. Mutta sitten vielä tehdään tuosta ne 2 jäljellä olevaa liikettä, eli se paino käsiin tai ilman painoa, polvia vähän koukkuun, sieltä lantio taakse ja ojennus. Pyritään pitää selkää suorana sieltä ylhäältä. Ei tarvitse tavoitella sitä, että se paino menisi sinne lattiaan saakka. Hyvä katsoa, pitää se katse vähän siellä etuviistossa, muutaman metrin päässä siellä lattiassa. Esimerkiksi niin se ohjaa sitä niskan ja yläselän asentoa, että jos katsoo sinne omiin varpaisiin sen painon perässä, niin se saattaa vähän viedä sitä yläselän asentoa pyöreämmäksi. Hyvä. Ja vielä kerran. Noin. Hieno homma. Ja sitten vielä seisomaan nousut kertaalleen. Nyt taas voit valita, että otatko sen painon siihen mukaan vai teetkö ilman painoa. Jos paino on, niin muistat, että paino on lähellä kiinni rintakehässä ja jännität vatsalihaksia siinä noustessa kanssa, että vatsalihakset tukee selkärankaa. Hyvä. Ja sitten sieltä nousu ylös ja istutaan takaisin alas. Ja ylös ja alas. Vielä pari kertaa. Hallittu istuutuminen, sitä on aina hyvä vähän se jarruttaa kanssa. Ja viimeinen kerta ylös ja alas. Noin. Lasketaan paino alas ja voit ottaa ne nilkkapainot pois sieltä jaloista. Mistäs nilkkapainot, kuha saa, ne löytää tarranauhan oikean kohdan. Hyvä. Sitten me noustaan vielä vähän se ylös, kevyttä ravisuttelua jaloille sieltä, heiluttelet. Voit ottaa tukea tuolin reunasta, saat vähän ravisuteltua jalkoja vuorotellen. Hyvä, pysäytä. Toinen jalka paikalleen ja sitten heilautetaan toista jalkaa eteen ja taakse. Rento heilautus. Hyvä. Ja sitten toinen jalka, sama juttu. Rento heilautus eteen ja taaksepäin. Hyvä. Ja sitten ravisuttelet sieltä jalkoja, nosta polvea kunnolla ylös, rutistukset. Noin, jalkoja rennoksi. Sitten kädet roikkumaan sinne sivuille, pyörität vähän hartioita taaksepäin. Noin, tuo jalat vähän vielä leveämpään haara-asentoon ja päästä polvia hieman koukkuun ja sieltä kevyet kierrot. Kädet voi
heiluu siellä rennosti puolelta toiselle. Noin. Ja sitten pysähdys, ravisuttelut. Näin. Siitä tuli valmista meidän jalkojen lihaskunto- ja tasapainoliikkeistä. Toivottavasti nämä liikkeet tuntu hyviltä siellä omassa kropassa ja sai vähän sitä tasapainoa haastettua ja lihaksia heräteltyä. Mutta kiitos kun olit mukana tällä kertaa ja jatketaan sitten seuraavissa jumpissa. Moikka!